Nonnii! Me ryöstetään pankki. Jee. Kyllä. Jee. Vai mikä ihme kauppakeskus ne oli? Mikä tää paikka oli? Tää on A-pankki. Takakautta siellä on vartijoita. Jee! Aivan juokse mun päälle. Jokkaa, tahtuu. Ai vitsi mun jalka. Noniin. Siinä se avaa sitä lukkoa. Erittäin epätoivoisesti. Sä oot sinä, joka vahtaa siinä vieressä. Noin, aukesi. Ai se aukesi. Kyllä nyt avaa sitä joulta. Siellä on kamera. Kamera! Ovi auki. En mä laittaa sitä. Vapaa-päivä ikinä saat paitsi Juu. mennään varmintaan yssä. Täällä on mun laukku. Mä pistin hei se korjasti. Shootiin. Ei. Mä kauan tää. Kuole nyt. Jee, lisää ammuksia. Onko se jeeta mun naamaa mennyt? Ai saa. Ai vähän. No ei näitä, okei on hyvä. Okei, tyyppi tappaa äsken siviille. Mä oon tulla yhden kohta, se Swartin on pöydän takana. Oho. No hee. Tänä toi powerbox. Kato jos sieltä tulee niitä ai vitsi yes, eka powerbox. Ammuksia. Ai niitä on. Ei täältä tulee tämmönen shieldi äijä. Mitä tää herra suusta? Tää ja tiipoo sus äsken. Hää? Jotain tiipoo. Nyt toi pyssy menee sen sevästä. Kato. Eikö se oo korkeä? Piu. Ammu jaukoja. Ammu sen niukas. Piu. Mä tarvin vuoteen, joo. Pam. Ja sieltä tulee vielä. Joo. Ei, sieltä tulee korjaaja mies. Joo, mä ammuin sen. Tää on raaka peli. Täällä lentää ketsuppia kaikkialle. Mä otan powerbox. Ai ota toi. Kirves. Ei, en mä saanut sitä. Kirves, mä tää. Kato, kirves täällä. Hei, toi korjaa tätä. Ketsuppi lentää. On tää joku duksen takia taas yhdessä. Mitä tää tyyppi ampuu kuolleen?
kasti, jos vaan menee nyt. Tää, kato! Kato, tää tyyppi ampuu kuolla. Ai mun silmä! Sitten, missä seuraava? Vai mennäänkö ryösteleen nyt? Mennään ryöstelemään. Mihin sulla on upea vai kun mä tuuve? Se on täällä. Mä voin ottaa. Mä otin. Avaa tää ovi, avaa ovi, avaa ovi. Joo. Ei! Lähetä sen. Baton. Porakone. Anna mulle. Anna mä ajan. Oot se upea väki maahan, niin mä hajotan. Porakone. Äijä, mun piti hajottaa. No ei sillä oo mitään väliä. Auki. Ei, me tarvitaan porakonetta. Mulla ei lagaa yhtään. Ne ampuu. Ai mun silmät. Tapaatko sen? No kiitos. Mä poraamaan sä oot. Ootko upea väki mihin? Ei kun alain pöy porakki. Niin. Oi kiinni. Mä pitänyt saada kädessä, kun saa ampua siihen. No niin. Mä päästä sisään. Eikö niin? Open the door. Ei. Onko täällä mukaan jossain täällä povella? Mä poraan tää yhteyttä. Ei tää oli nörmuaista tuolla. Ei tämmönen sokaisi. Eikö asunut siinä? Yläkerrassa. Ei täällä ole yläkertaa. Tuossa on vähän. Olen sitä niinku... Välisin vähän porhaa. Au. Ai ai ai. Täältä pääsee.
tää mitä siellä Jes, mä löysin tän kortin. Täällä. Jes, tällä mun mielestä avataan se yksi ovi. Pärjääksä jos mä menen avaa sen? Kuole nyt! Tekee enää. Mene. Täältä tulee taas tämmönen ihminen tyyppi. Ammu se. Kiikarri!